Riipasen kovan käynnin tänään. Tuo oli myös sitten. Onko Kari joku vähemmän remikkiä? Ai oli mitä koko edellä? Teen. Saattaa ottaa Riipasen kovan käynnin tänään. Saa. Mikä? Ei pistä mitään susta kulmasta pelaa. Kuvaan. Kuinka vastaava? Kyllä. Tekee mua. Aina istuu varma. Mä menen kuuntelemaan taas. Sitä haisee. Jumala. Uusia neekereitä. Eihän täällä mitään puolukkaa oo. Onks sä rasisti, kun kusetat aina meitä viattomia? Noin ei saa sanoa täti ihmiselle. Jos sä oot täti ihminen, mä en oo seksuaalisesti poikkeava. Älä vihaa. Hei pikkutettä, saat karkki jos on kun pakettiautoon. Neekeri. Nyt meni tauko väärälle neekerille. Neekeri, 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 neekeri. No nyt tulee turpaa. Älä vihaa. Säkin joudut kenttään. Auto alla. Kiitos alla. Matkaopas kertoo, että tuo on valkoisten asuinaluetta. Ei ole enää kauaa. Rakkaat neekerit, valmistautukaa taistoon. Mä oon tässä miettinyt, että sä et oo oikeesti neekeri, että mitä tää kaikki tarkoittaa. Mitä? Onko sustakin tullut rasisti? Älä vihaa. Voi saa possata tytöt, mua saa possata vai pekemonit, koska olen pekefiili. Epä tykätään lapsista, varsinkin neekerilapsista. Tulkaa meidän kanssa jatkoille. Meillä on monta purkkia puolukailaa. On todella järkevä lähteä parin ventovieraan naisen kanssa heidän asunnolle parin puolukkahillopurkin toivossa. Tuonne päin ja housut nilkkoihin. Jotenkin mä arvasin tää. Saimme keltaisen panoihin. Rasistit! Mulla on paljon enemmän hapaa. Spede. Tiesin, että joudun ennen pitkää pehmustettuun huoneeseen. Hyvä shoppailupäivä meni pilalle sun takias. Älä vihaa. Tässä kuutiossa vietätte loppuelämänne ja teille tullaan tekemään kokeita radioaktiivisilla aineilla. Älkää surko, teidän vanhemmille lähetetään hyvästeiksi paskaiset postikortit. Rakettilauko, minun olisi pitänyt tarvata. Ei, te ette minun poskisuudelmaan, ei.
Rutonne takia sain teiltä ruton ja muita tauteja. Meitä on 2. Raiskattavaksi. Maailma kaipaa suvaitsevuutta. On kansamme vähemmistö ja se etsii aina jotain uutta. Me kaipaamme vain vähän huomiota. Tuomio vanha, keksikö uusi. Teidän pitää maksaa miljoonien lunnat, jos haluatte takaisin teidän keltaisen panohiirenne. Ihan sama, pitäkää se randomirottaan. Mitä Koko järjestelmä kaatui. Te oottekin tällaisia nuupeja, ette tiedä koneista mitään. Kato joku Tää Nyt ei kerry. Me piiloon. Se kuvaa. Sori, mutta me pidämme satuhetkiä vain lauantaisin kirjastossa. Mikä olkoon? Pingi nousi yli 6000. Ei. Lakiaspi. Ei mennä enää ikinä ruotsalaiselle servulle. Kerrankin TV:stä tulee hyvä ohjelma. Siis palautiksä mun Pikachu? Rasisti, kiitos. Mut silti mä aion kostaa. Voi säätänä, se meidän tappaa meidät. Mä oon liian outo kuolemaan. Nähdään seuraavassa elämässä. Neekeri. Tämmöisellä